No niin, tällä kertaa sitten puhutaan vähän Crowsta, eli nythän tämä on ajankohtainen, koska niin kun on tullut elokuviin sitten tämmöinen remake tästä kyseistä elokuvasta, jossa näyttelee Bill Skarsgård, mutta... Joo, alkuperäinen on tässä nyt tällä hetkellä, niin. Mitä me äsken katsottiin, ja ohjaajana toimii Alex Proyas, australialainen ohjaaja, elokuva valmistui 1994. Joo, eli... Puhutaan ensin tästä ja sitten puhutaan tästä uutuuselokuvasta. Joo, mutta joo, tämä elokuva on siitä kuuluisa, että Brandon Lee heitti veivinsä tätä kuvatessa. Kyllä, ja siitä tuli sitten semmoinen aika isokin tapaus. Nimenomaan esimerkiksi metalli kautta koottipiireissä alettiin tätä leffaa siis oikeasti palvomaan. Ja tämä oli semmoinen niin 90-luvun puolen välin ehkä semmoinen aika perkelemoinen ilmiö, että tuntui, että joka toinen jätkä, joka vähänkin raskaampaa musiikkia kuuntelin, mustat hiukset ja vähän maalataan silmiä sun muuta ja tää iski silleen ja mä väitän edelleen, että tänä päivänäkin esimerkiksi black metal piireissä tää leffa on esimerkiksi voinut vaikuttaa aika pitkään. No, siis, tää menee kyllä siihen lokeroon, niin kun, siis vähän niin kuin, vähän semmoisen, mikä määrittelee aikakaan. Joo. Ja siis niin kun, mä en tiedä, olisiko niin käynyt, jos Brandon Lee olisi kuollut tässä, mutta jos puhutaan ihan itse elokuvasta, niin onhan tää kyllä niinku siis sellainen niinku tosi tyylitietoinen ja siis tommonen synkän mustan puhuva tämmönen musavideomainen 90-luvun. Todella myöskin sarjakuvamainen, kyllä. Että tää on ollut niinku kuvakulmia myöten ja kamera-ajoja myöten silleen niinku, että tää voisi niinku, mä voisin lukea sarjakuvaa. Eli tämähän perustuu sarjakuvaan, James Barrin kirjoittamaan samannimiseen albumi. Me ei olla vissiin, en mä tiedä, että Me ei olla mitään sarjakuvaa tässä luettu, että ainakaan mä en ole. Joo, en ole minäkään lukenut. Että siis tää mulle on kaikista eniten nyt tuttu tietysti tämän Alex Proyasin elokuvan kautta. Ja nopeasti tää juoni, niin siis tässähän käytännössä on tämmönen joku nimeltä mainitsematon sarjakuvakaupunki sitten, missä on tapettu sitten tää Shelley Webster ja hänen tuleva aviomiehensä. Eric Draden, jota sitten esittää Brandon Lee. Sitten yksi vuosi myöhemmin saapuu tämmönen tuonpuoleisen korppi, joka sitten jotenkin herättää sitten Eric Dravenin haudasta ja sieltä se pomppaa saakeli pystyyn ja lähtee sitten kostamaan niille murhaajille. Lähtee kostamaan ja yksitellä. Sivuhahmona tässä nähdään toi Ernie Hudson tuosta Ghostbustersista ja sitten se... Niin siis se pikkutyttö, mikä oli heidän tuttuunsa sitten tässä ennen kuin ne tapettiin. Ja lisäksi tietysti niin kuin uskomattoman mahtava kavalkaadi pahiksia. Michael Wincott. Wincott, David Patrick Kelly. Kyllä. Sitten ne pari äijä. Siis se äijä, mikä on Coenin veljesten leffoissa. Joo, se paksu äijä. Niin, paksu äijä, se kaljuntunut ukko. Ja sitten on muitakin hyviä, toi Rintin. Mä en nyt näyttelijän nimiä muista, mutta niin kuin kuitenkin. Siis tunnistaa pärstältä heti, kun näet. Joo, siis niin kuin, tässä on niin kuin tosi onnistunut tämä casting ja sitten siis... Erityisesti nämä pahikset just, nämä on tosi muistettavia. Siis mä odotan innolla sit, kun meillä on vielä nähty tätä remakea, että ketkä siinä on pahiksi ja miten se pystyy niinku kilpailemaan tämän rinnalla. Mä siis pelon sekaisin tunteen, siis koska traileri ei anna kauhean hyvää kuvaa siitä, kun tää leffahan on tässä ei tarjota päiväsaikaa olla yhtä ainuttaka kuvaa. Siis tää taitaa olla niinku... Siinä oli yksi kohtaus, missä kävi siellä hautausmaalla. Se taitaa olla yksi päivä, mutta muuten... Ja sitten siis tämähän on semmoinen sateinen, tumman sävyinen, niinku tosi semmoinen sarjakuvamainen kaupunki. Tulee vähän jopa Batman mieleen tai Gotham City. Eli niinku siis se synkempi versio siitä. Onko ikinä muuten miettinyt sitä, että 94 vuonna satoi aika paljon, koska Sevenissäkin sataa. Joo, tämä on aika kova sadevuosi ollut. Joo, kyllä. Mutta siis, hei, mä tykkään siitä, kuinka niin kuin suoraviivainen. On. Ja siis tämähän on ihan suora Vigilante-tarina. Niin, suora Vigilante, paitsi että tämä on niin kuin yliluonnollinen koste. Actioni on tosi hyvin tehty. Musiikit. Todella hyviä. Todella hyviä. Ehkä vähän nyt, siis mulla oli pitkä aika sillä lailla, että niin kun, mehän nähtiin tämä elokuvissa. Niin. Sitten tämä tuli videolla, oli vähän leikattu, ei kauheasti, mutta vähän. Tämä tuli tosi paljon katsottu. Ja sitten jossain vaiheessa mulla oli sellainen, kun 2000-luku tuli, että no en mä varmaan jaksa katsoa tätä enää, että se on vähän varmaan ehkä vanhentunut tällä. Mutta sitten oli viime vuonna 2023 oli toi Brandon Lee joku muistonäytös tuolla Helsingissä. Me käytiin Richard Papenin kanssa sitten, terkkuja vaan. Käytiin Helsingissä Orionissa kattoon tämä ja Rapid Fire. Ja oli pitkä aika, kun mä en ollut nähnyt Crowia, niin... Oli silloin, että okei, kyllä tämä on vieläkin tosi hyvä. Joo, ja siis on, niin. Kuten
se määritteli silloin 90-luvun, niin sellainen sanotaan 92-95 vuoden, niin kuin se sitten... Tämä oli niin tärkeä elokuva, siis kaiken puolin, ei pelkästään elokuvana, ei soundtrackina, ei kuvauksena, vaan koko se ilmiö oli jotenkin todella, todella iso. Mulla ei tule äkkisilteen mieleen, onko jotain vastaavia. Matrix oli vastaava, semmoinen todellinen ilmiö, ei, mikä... Mikä niinku luo oikeasti sitä. Joo, siis se, oli niinku, se vaikutti muotimaailmaan ja kaikkeen tämmöiseen, ei pelkästään elokuvaan. Ja se, että miten porukka pukeutui ja mitä musiikkia siihen aikaan alettiin kuuntelemaan niinku undergroundina. Ja... Joo, tavallaan niinku, okei, siis tämä on tosi grunge-voittoista tämä musiikki. Tällä. Mä en ole ikinä ollut mikään grunge. No Kuree, Panteraa, niin siis Kuree soi, Panteraa soi, Nine Inch Nailsia soi. Joo. Sitten oli tämä Stone Temple Pilots, se oli ensimmäisen kerran itse asiassa, se oli niin kuin Kalifornian grungea. Mutta siis ei todellakaan, se soundtrack on erittäin hyvä ja sopii tähän niin kuin todella todella hyvin. Joo. Etenkin se kohtaus, kun se Kuree alkaa soimaan ja alkaa lyömään itselleensä noita kletioja päälle. Niin se oli niin kuin, tulee aina mulle ekana mieleen. Joo, ja siis niin kuin sanoin, että mä en ole mikään grungeen ystävä, mutta siis mä oon tämän elokuvaystävä, se sopii tähän tosi hyvin. Ja niin kuin sanottu, se määrittää just tämän 90-luvun alkupään niin kuin tosi, tosi selkeästi. Ja vielä täytyy, niin kuin ihan jos palataan vielä tuohon niin kuin, siis Michael Wincott. Niin kuin, se on myös sellainen äijä, mikä se on Alien nelosessa, Resurrectionissa ja sitten tuossa Metrossa. Ja Strange Stages. Joo, ja sitten Robin Hoodissa. Joo. Tämä Kevin Costnerin versio. Mutta niin kuin, siis se on niin mahtava pahis, se nyriääni ja pitkät mustat hiukset. Joo. Mä itse asiassa aina haluan ajatella, että se on sama äijä, mikä on Strange Stages. Mä en edes tiennyt, että tämä on britti. Joo. Niin. Tuli ihan puskista, että tämä on britti. Täällä on britti isä ja italialainen äiti. Eli tämä on niin kuin... Onko se sukua Jeff Wincottille? En tiedä. Olisi kyllä voinut siitä ottaa vähän. Kun... Jeff Wincott on se potkuelokuvaäijä. Joo, niin kuin... tiedän. Saattaa hyvin olla, mutta okei, okay, ohi. Mutta siis hei, kaiken kaikkiaan hieno elokuva, hyvää actionia ja... Katsottiin muuten hyvät ekstrat tosta. Joo. Tässä on siis tämä Skandi 4K-julkaisu, missä on tämä Steelbook. Ja... Mitä sä olit mieltä kuvanlaadusta? Oli sitten niin kuin... Just puhuttiin, niin kuin, että tämä ja lastentarhakyttä pitäisi laittaa niin kuin kaikille julkaisijoille eteen. Tämmöisen kuvalaadun me halutaan tähän. Kaikki, tehkää tämän näköinen. Ja siis tämä justi, silloin kun mä kävin siellä elokuvissa katsoa, niin kirjoitin tuonne Videospace-arvosteluun, että niin kuin, kumpas tämä saisi niin kuin 4K-julkaisu. Olipa muuten vitu hyvänlaatuinen. Siis heti se ensimmäinen kohtaus, kun se Brandon Lee naama tuli sinne. Mä olisin, vitu on muuten kirkas ja hieno, silleen, niin kuin, ei ole mitenkään kumimainen tai... Joo, ja sitten se, että kun tämähän on tosi synkkä elokuva, tässä sataa paljon, tässä on savua. On. Kaikki nämä tulee niin kuin tosi hyvin... Niin kuin... Siis todella selkeästi sä saat selvää tuosta. Niin kuin, mä en tiedä mikä vittu siinä on, että Paramountti välillä kusee nää, ja välillä ne saa niin kuin täydellisen napankympin, että niin kuin Dolby Vision kaikki niin kuin tukee. Niin kuin just mä silloin toivoin, että Juman kautta, että kumpas olisi saatu niin kuin sellaisen musta näyttää tosi hyvin, ja se näyttää. Ja mä sanoin sitä... Se oli vanha suomalainen teatteriprintti, mikä siellä esiteltiin niin siellä Orionissa. Mä sanoin, että kyllä tämä näyttää paremmalta kuin kulunut leffaprintti. Niin kuin, että... Taidan hommata itsellenikin heti, kun sen ihan järkevää hintaan tuolta löytyy, niin varmasti. Kyllä se kannattaa. Tämä on klassikko monellakin tasolla ja filmi, joka edelleenkin viihdyttää kyllä. Hei, ja... ekstrat oli kovia tässä. Niin, etenkin se yksi poistettu kohtaus oli ihan mieletön. Niin joo, siis, joo, tosiaan tässä on samat ekstrat, mitä siinä DVD:llä ja Blu-raylla. Paitsi, että tässä oli... Uutuutena on tämä Shadows and Pain. Tässä oli interview myös niin kun, tuottaja Edward R. Pressmanin kanssa, joka on tuottanut myös muun muassa Conanin. Eli kaksi uutta dokumenttia haastattelun ekstra, mutta ne vanhat ekstra. Eli kannattaa katsoa, jos sulla on se Blu-ray, DVD, niin sieltä se ekstra poistetut kohtaukset. Siinä on nimittäin siitä ampumakohtauksesta niin kun, paljon pidempi versio. Siis, missä, siis niin kun... mä niin kun väitän, että on siis... Niin kun... Ainakin parikymmentä sekuntia pitempi. No, helposti. Helposti. Siis niinku siellä on hidastettuja niinku verisiä ampumisia. Sitten neitä, niin kytät alkaa ampua sitä Traydenia. Ja sitten se ampuu sitä yhtään jää polviin. Ja tällä. Niin, mitään niitä ei ole tässä teatteriversiossa. Me mietimme, että minkä takia ne on leikattu. Että voisiko se olla sellaista R-ratingia varten, mutta ei ne välttämättä koska niin. Siis se teki selvää, selväksi kyllä se leffa ennen jo tätä kohtausta, että tämä ei niinku... Niin. Tämä ei lapsille tule millään menee. Eli koko se maailma ja se...
siis ei ole mitään tietoa. Toinen vaihtoehto on se, että niin kun on Alex Proyas, kun sehän oli tosi paskana silloin, kun Brandon Lee kuoli tästä. Niin se on ehkä sen takia, että se on halunnut niin kun, tiedätkö, keventää. Joo, tehdä niin kun, kevyemmän, enemmän sanottuna ehkä niin kun, tiedätkö, supersankarimaisen versioon. Sitten sitä ei ammuta niin paljon. Ja siis sillä, en mä tiedä. Mutta kuitenkin tietäkää se, hyvät ekstrat kannattaa katsoa. Erittäin suositeltava julkaisu kyllä tässä kyse. Siinä on muuten laserdisk. Kiitos Ace Manille. Ja, siis näissä kaikissa on vähän samantapainen kansi. Näissä muissa paitsi tässä. No tossakin on vähän samantapainen on tässä, kuitenkin. On tässä vähän samanlainen. Mun täytyy kyllä sanoa, että siis okei. No, tää on hieno. Tää on ihan hieno. Mä tykkään tästä tyylistä. Ja mun täytyy sanoa, ainahan yleensä sanotaan, että niin kun alkuperäinen taide pitää olla, mutta mä en ole ikinä ollut kauhean ystävä tämän. En mäkään, en. Tää on niin vitun tylsä. Niin, siis vittu graafisesti, niin kun niin. Sulla on niin iso tila tässä näin ja sä käytät tällaisen matkun ja sitten tässä tehdään tämmönen logo ja sitten tässä sitten kauhean kasa. Niin kun. Sama tässä. Tässäkin niin. On paljon mustaa. Niin no tietysti musta on tämän filmin aika yleisväri, mutta niin kun, kuitenkin vähän saa... Mä en tiedä mitä. No mitäs jatko-osat sitten? Mitäs ne sanoo? Niin, siis hei, me puhuttiin myös jatko-osista tuossa, kun katteltiin, niin siis mä oon muistaakseni nähnyt sen City of Angels, se on se kakkonen. Mä en muista mitään muuta kuin, että se oli ihan sikapaska. Mutta sä oot ilmeisesti nähnyt. Mä oon nähnyt ne kaikki, siis kaikki mitä Growista on tehty. Niin. Ja me ei nyt aleta tässä niinku arvostella, mutta sanotaan näin, että mitä pitemmällä mennään, se huonommaksi asia menee. Mutta eikö sä sanota kolmonen oli ihan Kolmonen oli ihan hyvä. Ja sitten mun mielestä tämä Mark Dacascoksen minisarjakin oli ihan yllättävän hyvä. Mutta muuten en niinku... Kyllä täytyy sanoa, että aikamoinen mahalasku niin kuin tohon nähden niin kuin kaikki muut. No. Siis, etenkin se kaikista pahin oli mun mielestä se Edward Furlongin esittämä Drayden, niin se oli jotain ihan... Mä en näe vaan niin kuin Edward Furlongia korvaamassa Brandon Leeta, mutta se ehkä saattaa vaan olla mun niin kuin tämmönen ennakkoluulo. Joo, ja kun se on vielä tehty niin vastakohtaisesti, kun tää on niin tumma ja sateinen, niin se on semmoinen aurinkoinen, niin ihana Kalifornian beachit ja kaikki tällaiset. Ei vittu. Sitten se tulee ne maskit päässä sieltä niin kuin keskellä aurinkoa, niin miten se niin kuin... Siis kun, se on just niin sillä, että kun tällä oli niin kuin aikansa ja paikkansa. Kyllä. Se ei välttämättä enää ole 2000-luvulla. Niin. Niin kuin. Mutta niin kuin, siitä huolimatta me saamme nyt remakein tästä ja meillä on vielä nähty sitä, mutta eiköhän me lähdetä nyt katsomaan sitä. Joten... Hei, me mennään katsomaan remake tosiaan. Ja... No. Hei, tähdet eka. Tällä. Mä annan 4. Kyllä tämä on sinänsä niin kuin, siis on nostalginen filmi ja synkkä filmi ja siis niin kuin sanottu, semmoinen trendsetteri, niin kyllä mä annan sille 4.5. Joo, mulle tulee 4 tähteä tosiaan ja nyt mennään katsomaan se remake. No mulla ei kauhean isot osoitukset ole, mutta toivottavasti me saadaan edes jotain. Mä odotan, että se on 5 tähteä. Joo, varmasti. No niin, mennään katsomaan. No niin. Varmasti 5. Niin, tultiin tosiaan Finkino Pleunasta ja ollaan saapunut tänne Hoaxiin sitten. Ja sitä ennen kuin se niin kuin marsitaan sisään, niin ajateltiin, että heitetään nyt sen sanaset tästä uutuuselokuvasta, jonka on ohjannut Rupert Sanders. Joo, entinen Pertti, tuleva ekspertti, nykyinen Rupert. Ehkä joskus valovuoden päästä tuleva Wilbertti myös. En tiedä, mutta... mutta nyt tuli tähän uusi Growi nähtyä. Herra jumala. Siis hei, meillä on pohjilla tää 4K-alkuperä. Niin. Joo, kyllä. Eli se katsottiin justiin. Ja niin kuin tässä oli edellinen päivä, nyt on tää tänä päivänä sitten katsottiin tää. Ja täytyy kyllä sanoa, että ero kirjaimellisesti on kuin yöllä ja päivä. Kyllä, siis kirjaimellisesti. Joo. Eli tässähän oli sellainen... Okei, no jos nyt lähdetään siitä, että nyt toinen elokuva, mikä oli ensi ilman elokuva tässä vähän aika sitten, eli Alien Romulus, tämä, mikä oli vähän niin kuin jatko-osa tällainen, missä siinä sitten niin kuin otettiin niin kuin vähän niin kuin yksi yhteen kohtauksia tällainen niin kuin kaikesta edellisestä Alienista, niin tämä filmi ei kyllä niin kuin, tämä ei kyllä kopioi niin kuin ensimmäistä, siis tämä Crow ei todellakaan kopioi Brandon Lee elokuvaa kyllä millään tasolla. Ei, siis ensinnäkin tässä oli juoni siis niin kuin ihan... selitetty niin kuin, että varmasti tyhminkin ihminen ymmärtää. Tämä lähtee liikkeelle semmoista kahdesta likasta, jolla on semmoinen vähän niin kuin salainen videomateriaali, mistä on niin kuin semmoista niin kuin, isosta herrasta vähän semmoista arkaluotoista materiaalia. Niin, no sitten porukkahan päätyy sitten tuonne
tai sitten tämä likka jää kiinni kytille, juoksemassa karkuun niitä pahiksia. Niin sitten häneltä löytyy huumeita ja hän löytyy sitten semmoiseen niin nuorisolaitokseen ilmeisesti. Joo, joku Parantolan vankila, joku niin, semmoinen. Ja siellä hän tapaa sitten tämän Erikin. Erik Draven. Joo, hän tapaa sitten hänet siellä ja helvetti, ehkä nopein rakastuminen koskaan. En rakkautta ensi silmäyksillä, tulisesti rakastuvat toisiinsa siellä vankilatiloissa. Ja niin, sitten ne karkaa sieltä ja totta kai ne paikset sitten lähtee myöskin perään. Niin, koska ne haluaa löytää tämän muija, jolla on tämä supersalainen video. Sitten, mitä sitten tällä. Joo, sitten hän käy samalla lailla kuin alkuperäisessä Crowissa, että Erik tapetaan ja sitten sanon, kuka tämän muiden nimi oli. Tää... Niin. En mä muista kuitenkin. No, sama nimi kuin niin. Mikä siinä on, Webster, niin. Sarah Webster, niin. Joku sama. Niin tapetaan ja sittenhän se Erik joutuu tuon puoleiseen, josta sitten tuota noin, niin siellä tota... Anteeksi. Do you know where the Manalainen is? Yes. Manalainen, yes. Tämä on. Enää se Manalainen siis. You go there, straight up and then left, down the stairs and it's over there. This building. Yes, yes, downstairs and it's there. Joo. Tällainen ilmeisesti vähän niin kuin jotain... Bileet on käynnistymässä. Hei, mä katsoin, että tuossa joku vähän pienempi bändi. Ilmeisesti niillä on sitten maan alla se keikka. Tuli vähän kyselemään ohjeita, miten sinne pääsee. No, mutta jatketaan kuitenkin. Kuitenkin niin. Niin, eli Erik joutuu maanalaiseen. Maanalaiseen. Tai joutuu niinku helvetin ja niinku taivaan väliin. Niinku, että se ei ole se maa, vaan se on joku semmoinen ihmeellinen tila, missä sitten pyörii semmoinen niinku henkipatto ja Mr. Miyagi, joka on selittämässä, että mitä sun kuuluu tehdä, niin. Että selviät takaisin tuonne, jos sulla on halua siihen. Joo. Eli tässä sitten käy ilmi sitä, että tämä pahis, se Rogue. Meroe. On sitten jotenkin helvetistä karannut ja pystyy tekemään sitten silleen, että se niin kuin vaihtaa niin kuin viattomien sieluja. Sitten, että hän pystyy ikuisesti elämään. Joo. Sitten. Tämän. Ja nämä sielut lähinnä niin kuin tappaa itseensä. Joo. Mutta eli tästä sitten lähtien sitten Erik lähtee takaisin maan pinnalle ja Crown avustamana sitten niin kuin, selvittää, missä nämä murhaajat on ja selvittää myös, missä se video on. Tällä. Siis tämä menee heti vitun alusta, menee ihan päin perseelle. Ensinnäkin tämä romanssihomma kestää aivan 40 minuuttia ainakin 40 minuuttia. Tässä ei tapahdu hevo helvettiä 40 minuuttia. Tässä on kaikista kiusallisinta tästä se, että koska tämä on yksi epäuskottavista rakkaustarinoista, mitä mä oon niinku hetkeen nähnyt, varmaan viimeksi Titanicissa. Ei ehkä sinänsä, niinku Bill Skarsgård näyttelee tätä Erikkeä ja sitten tämä, mä en muista, joku Tkaa, joku semmoinen. En mä tiedä, onko tämä joku laulaja vai tämä muija. Ei ne sinänsä niinku huonoja näyttelijöitä, mutta kun tämä on jotenkin niin unattomasti. Niiden kemia ei toimi. Se ei vaan toimi. Tämä on niinku, niiden välinen rakkaus. Tarina on niin epäuskottava ihan alusta asti, että niinku, musta tuntuu, että se muija koko ajan niinku yliflirttaili sille tai jollain tavalla. Ja sitten, minkä takia? Siis en, Erik, nämä on laitoksissa. Ja siis tämä Erik on kuvattu vielä niinku, siis tosi sillain niinku, vätyksi. Joo. Siis se niinku, ihan vitun mamis, vaikka se on niinku skrode ja tatuoitu tälläin, mutta siis se kuvataan niinku hirveän heiveröisenä ja heikkona ihmisenä kyllä tässä. Ja tämä jatkuu ihan koko elokuva. Joo. Siinä missä Brandon Leela niin on kuitenkin semmoinen, niin okei, hän on uhri, mutta hän on silti hirveän karismaattinen ja voimakas tällä, mutta ei tässä. Kellään ei saa olla mitään karismaa ja tota noin. Mutta sitten yhtenä plussana täytyy sanoa, että tässä on varmaan kautta aikaen historian niin suurin suomalainen roolisuoritus niin elokuvassa. Tämä on kuitenkin 50 miljoonaa elokuva. Mä lasken, että tässä on iso budjetti. En tiedä, kyllä vielä varmaan Samuli Edelman. Niin. Mä olin isompi tuossa Missionin Impossible. Jompikumpi tässä, koska mä väitän, että Laura Birnillä oli isompi rooli kuin sillä itse Mimmillä siinä. Koska sehän kuoli, katso se Mimmi, siis... niin Laura Birnihän sitten astui esiin, koska se oli aina, kun ne lähti sen Erikin perään, ne lähti niin kuin Lauran käskyjen kautta. Ja täytyy sanoa, että niin kuin, se sai tosi paljon ruutuaikaa, varmasti enemmän kuin Samuli Edelman tuossa Rogue Nation. Oliko se Rogue Nation? Niin. No kuitenkin. Mutta joo, siis torille varmaan voitaisiin lähteä tämän johdosta. Ja hyvin näyttelikin, ei siis siinä hän selvisi hommasta mielestäni hyvin tuossa. Oli kiva pirkistä, mä nähdään myös. Mä en edes muistanut, että hän on tässä. No siis mä en edes tiennyt, niin. Mutta niin kun, oli, mä katsoin nimen alkutekstit. Laura Birn. Joo, ja sehän oli vittu heti melkein ensimmäisessä kohtauksessa, niin. Sitten pamahti myöskin ruutu. Joo, kyllä. Hän oli vähän semmoinen natsi-ilsamme. Se oli joo, positiivista, mutta... Sitten taas muut pahikset, jos me nyt verrataan, niin. Tony Todd ja sitten Jeff
Michael Wincott ja David Patrick Kelly. Tässä ei ole mitään. Mitään. Tää joku, tää äijä mikä oli siinä, Horizon äijä. Se on niinku se Roek, se pahis. Se on niinku mitään. Ja siis okei, täytyy vielä sanoa se. Mä en kauheasti tykkää tästä, että niinku, okei, tää pahis on semmonen yliluonnollinen äijä, millä on yliluonnollinen se voimia. Kun mun mielestä yksi, siis Crowin, niinku, siis se mikä on niinku hieno, tiedätkö, niin kuin vetonaula siinä se, että Brandon Leesta tulee se yliluonnollinen kosta, ja niin nähdään rikolliset on kaikki, että voi mitä niin, niin. Me pystytään tekemään, mutta tässä se tietää, että ahaa, se on tullut takaisin ja se kosta. Ja tämä vittu pitää tosiaan katsoja kädestä, varmasti kaikki selitetään. Niin, ja sitten varmasti tehtiin selväksi, että nyt tämä, kun se on herännyt, nyt se on niin vitun paha, että kaikki nämä itse paholaisetkin on ihan paskat housussa seinä. Niin. Joo, ei saatana, niin kuin siis vittu, ihan turha elokuva kaiken kaikkiaan. Lukuun ottaen siinä oli yksi hyvä toimintakohta. 15 minuuttia kestävä. Joo. Missä se, siis se operatalo? Kyllä, se missä se saapuu sinne ja alkaa tappaa ihmisiä oikein kunnolla. Ja mähän sanoin sulle, se kohtaus sitä ennen on se, kun se herää sieltä kylpyammeesta. Joo. Tän leffan olisi pitänyt alkaa tästä. Joo. Että me päästään niin kuin, tiiäksä, se jotenkin niin kuin imis mukaansa. Niin kuin Brandon Leen elokuva, niin. Sehän pitää koko ajan otteessa. Ja yhtä pitkiä. Taitaa olla joo. Joo, mutta niin kuin tässä oli se 40 minuuttia. Joo. Joo. Siis, voi vittu, mitä siis niin kuin, se ne 15 minsaa, niin oikeasti siinä näki, että siinä oli oikeasti practical effectia käytetty ja vaspista ei todellakaan säästetty. Joo. Ja mielikuvituksellisesti porukkaa lähti. Se yksi jätkä yritti ampua itseään, se veti siltä vittu käden poikki. Joo, ja sitten yhden jätkän niin kuin suusta niin kuin poikittain niin. Tunki miekään, sillä lailla pää meni kahtia. Niin. Just tämmöisiä. Niin. Hyviä juttuja. Niin kuin tuommoista lisää ja niin kuin taas ehdottomasti kaivannut vähemmän tätä romanssijuttua, vähemmän tätä nyyhkyttelyä ja tämmöistä niin kuin imoilua. Joo. Ja enemmän action. Ja se koottipuolikin tuli lähinnä musiikista. Että siinä joo. Soi se 80-luvun alun brittiläinen kootti soi aika hyvin tässä. Ja vielä sekin pitää sanoa, että niin kuin, jos nyt meinataan sitä, että niin kuin tekö, no me ei edelläkään sarjakuvia olla luettu, niin että kun Brandon Lee, Alex Proyasin elokuva, sehän on merkittävä siitä, että se on visuaalisesti niin. Niin, tässä ei. Ja siis tämän leffan nimeksi niin kuin hämmästeltiin, miksi tämän nimi jäi, tuli Grow, niin. Koska loppujen lopuksi niin kuin sen Korpin niin kuin, tai Paris Korpin, kumpi sen nimi on, niin se virka oli loppujen lopuksi aika mitään. Niin just. Se oli vaan semmoinen niin kuin väkisin tuotu visuaali. Jos tämän nimi olisi ollut Grow ja tämä jätkä olisi ollut vain, tämä olisi leffa olisi ollut vain semmoinen niin kuin dehdi. Niin, siis tämä on dekkari, niin kuin, mikä, niin kuin, missä on yliluonnollisia piirteitä ja leffan nimessä olisi vaikka Erik. Niin tämä olisi ollut niin kuin, niin, ihan, siis, se olisi voinut olla vaikka sillä nimellä toimiva. Joo, niin kuin sanoit, tämä oli yliluonnollinen dekkari ja siis tämä, se mistä Brandon Lee Crow, niin se tietää jo valmiiksi nämä jutut, tiedätkö? Ja sillä ei mitään väliä siinä. Ja sillä oli niin kuin, todellinen niin kuin henkinen yhteys siihen Korpiin, joka kävi vitun nöytämässä niin kuin sille ne vitun pahikset ja tälleen, se tiesi mihin mennä. Niin. Tässä tämä oli idiootti kuin mikäkin. Tämä niin kuin meni ihan silleen, että hetkonen, että tällä oli tämmöinen salainen kätkö, mistä hän lähti hakemaan vihjeitä sun muuta. Tämä oli semmoinen niin kuin dekkari. Tämä niin kuin selittää viimeisen päälle, mitä tässä tapahtuu koko ajan. Siinä, missä Brandon Lee-filmi on tosi mystinen niin. ja visuaalisesti upea. Tämä tuntui Netflix-originaalielokuvalta. Ja niin kuin, minisarjan ensimmäiseltä jaksolta. Niin. Niin kuin, että, niin kuin, en mä voi mitenkään kyllä suositella tätä. Mutta siitä huolimatta, tämä oli ehkä parempi kuin tämä. Joo, siis mä olin niin kuin, siis traileri niin kuin, teki niin siis sanoen, se oli niin paska, että käyttäen kattoa voi olla niin kuin jopa positiivinen. Joo, ja tämä ei ollut niin paska, mitä mä pelkäsin, mutta en mä mitenkään voi kyllä suositellakaan kyllä, että ei kannata ehkä aikaa eikä rahaa tuhlata tähänkään kesän elokuvaan kyllä. Niin, no tähtiä multa tulee tämä 2,5 nimenomaan sen 15 minuutin jakson takia. Ja sitten muutenkin siis korekohtaukset, mitä oli niin kuin hyviä. Ja mun mielestä yksi tommonen tosi hauska kohtaus, mitä mä nauran, oli se, kun se Roekin tulee ulos sieltä hotellista ja taustalla niin käsin. Siis tää elokuva olisi ilman muuta kaivannut huumoria enemmän, jota vähän niin kuin pilkettä silmä, kun kaikki muu toteutus on tätä luokkaa, niin taas kaivannut jotain pilkettä siihen, mutta kun tää oli hirveen tämmönen pliisu ja iloton elokuva kautta linjan ja tylsä, mä annan tälle, mä olisin antanut puoli tähteä, mutta kieltämättä se loppua kohti parani. Mä annan tälle 1,5 tähteä. Mä annan yhden. No, mulle tulee heikko 2,5. Joo. Mutta musta se, mä pidin niin kuin noista
80-luvun alun niin kuin näistä englantilaisista koottibändistä, niin mun mielestä sopii tähän silleen. Mutta tämä oli se ainoa kosketus tähän niin kuin koko koottimaisuuteen mun mielestä. Vittu kun piti noin maskikin selittää. Niin, sekin piti niin kuin kertoa, miksi sä niin kuin pistät kasvoille maskin, että se valuu. Niin. Joo. Niin, se. Okay, joo. Eiköhän se ollut tässä. Eiköhän se piisaa tästä. Me lähdetään tuonne Hoaxiin yes, sitten. Vähän pelailemaan. Pistä kommenttia, jos oot katsonut ja mitä oot tykännyt. Ja katso seuraava video tuosta jostain. Me lähdetään porukkaan.